Vuorossa olisi taas unboxing-video. Mä tiedän, mulla on ongelma. Hieman vakava sellainen. Ja mä tein yhden hankinnan LV:ltä, eli Louis Vuitton. Tämmönen oikein iso paketti. Mä en ole ikinä ostanut sieltä mitään näin isoa, että mulla on ollut yksi LV:n laukku. Myin sen pois, kun se ei tuntunut loppujen lopuksi omalta, tai se oli tosi vähän käytössä, niin se on yleensä se merkki, että tää laukku ei ole ehkä ihan mun juttu. Ja LV:ltä kyllä tykkään niin kun monista pikkujutuista, mutta oikeastaan laukkui, niihin mä en oikein ikin silleen tykästy. Ei ole mitään silleen pakko saada toi laukkua. Mutta tää on semmonen hankinta, minkä mun on tavallaan pakko pitänyt hankkia. Koska mä matkustan näille välillä enemmän, välillä vähemmän. Ja on viikonloppureissuja ja meidän kavereille yöksi. Ja mä tarviin välillä ison laukun, siis oikeasti ison laukun. Ja mulla on ollut usein toi Givenchyn musta Antigona shopper käytössä, mikä monesti kaikkialla aina näkyy. Eli se musta toi Givenchyn semmonen laatikon näköinen vaan niinku kassipussukka. Ja se on mun yksi ehdoton lempparilaukku, aina mua pelottaa, että sille tapahtuu jotain. Ja se on niin ohutta nahkaa, ja se on nahkaa sisältä ja ulkoolta, jonka takia se myös muotoutuu ja venyy. Ja mua aina ärsyttää vaikka lentokentälle mennä sen kanssa, ja sit siellä on 7 kiloa tavaraa, ja musta tuntuu, että se laukku vaan niin menettää muotonsa joka kerta enemmän ja enemmän. Ja täällä on laukku, jota on miettinyt vuosia, mutta tää laukku ei ole tuntunut vaan omalta. Mutta nyt siihen viime vuonna tuli vähän muutos. Itse asiassa onko sitten 2 vuottakin, kun tähän laukkuun tuli pieni muutos. Ja sen jälkeen mulla tuli semmoinen tunne, että nyt mulla on pakko saada toi, että nyt siinä on tavallaan kaikki kohdallaan. Joten... Ja näin, pohjalla on kuitti. Kuitti. Jos jotain kiinnostaa hinnat, niin netistä löytyy. Totta kai ne hinnat on aina vähän erilaisia eri maissa. Ja... Tässä on sitten itse laatikko. Veikkaan, että ihan hirveen moni ei ehkä heti arvaa, mitä täällä on. Tai niin helpompaa sen pienemmän laatikon kanssa. Sisältä löytyy LV:n dust bag. Monogram näkyy sieltä. Ja tää on alussa aina niin hauskan muotoinen. Miltä näyttää? Ei miltään. Mutta eli kyseessä olisi LV:n Keep All. Weekend bag, matkalaukku, salilaukku, mitä kukaan ikinä halusta käyttää ja näin. Olen kohta laittaa tänne jotain vaatetta sisälle, niin näette vähän paremmin. Mutta tässä se on ja heitänpäs tänne jotain kohta sisälle. Sisällä tälle on minkälaisia taskuja. Että täällä on vaan tämmönen pieni tommonen, mihin saa yleensä, mä pidän tommosessa aina avaimia tai lompakkoa, kun mulla on kummassakin semmonen ketju. Sisältä löytyy pelkästään avaimet, eli pikkuavaimet tohon lukkoon. Eli lukko on näköjään kiinni nyt tossa vetskarissa, eli tällähän voi saada noi vetskarit lukkoon, jos haluaa. Eli ollaan laukkuessa auki muuten kuin no rikkomalla. Mä laitan sopivasti kylpytakki, niin laitan taas kylpytakki tänne. Ja mä aina säilytän mun laukkui silleen, että siellä sisällä on toi dust bag. Ja sit sen dust bagin sisällä on yleensä joku tyyny tai muu sen tapainen kangas, mitä pitää sen ryhdikkäänä. Ja näin, nyt näette vähän paremmin tätä. Ja mä oon aina tykästynyt näihin keep alleihin. Että nää on tosi kivan muoto siitä, ne saa paljon tavaraa. Ja muutenkin musta tää ulkonäötään on nätti, aika tämmönen klassinen. Tämmönen, mitä mä jaksan katsoa sitten toivottavasti monen vuodenkin päästä. Mutta mä en ole ikin tykännyt niistä vaaleista nahkausista. Tää oli tää musta versio, mikä on vähän tämmönen miehekkäämpi. Ja sitten tässä oli myös nämä hopeet yksityiskohdat. Yleensähän on kultaiset niissä, missä on tää myös se vaalea yksityiskohta. Ja tää on niin ihana. Siis tää on oikeesti tosi iso, mutta tosi niin kuin pieni. Että tää ei oo kuitenkaan liian raskas. Ja tää koko on 4/5. Näitähän on 4/5, 50 ja 5/5, ja tätä väriyhdistelmää on pelkästään 4/5 ja 5/5, ja se 5/5 on niinku iso. Eli tää on oikeastaan pienin tämmönen weekend bag, mitä LV:ltä löytyy. Ja mä tykkään, kun tää on tätä kanvasta, joka on paljon helppohoitoisempi ja plus niinku helpompi kaikin tavoin kuin nahka. Kun nahka on vähän semmonen, että
sitä laukkuu ei tavallaan noin vaan voi heitellä. Mun pitää koko ajan miettiä, mihin mä laitan sen. Mä koko ajan mietin, miten tavarat siellä on, koska se nahka muotoutuu koko ajan. Ja tämän kanssa mä lähden nyt ekaa kertaa sitten tuonne ulkomaille. Eli tää on mun lentokonelaukku. Ja sitten mä teen pakkausvideo, niin siinä näette myös sitten, kun mä myös tän pakkaan, niin näette vähän sen tilavuutta silloin. Katsotaan, mitä tänne mahtuu. Mutta olen innoissani. Hyvä ostos. Ja tää ostos lähti, siis mun on pitänyt hankkia tää pitkään jo, mutta mä oon aina ollut silleen, että en mä se niin paljon tarvii, mutta sit mä aina menen ihastele sinne liikkeeseen. Mä oon nyt käynyt monta kertaa sitä siellä kokeilemassa jo. Ja nyt mä olin silleen, mä olin just siellä kirppiksellä myymässä silloin tuolla etelärannalla. Ja kirppiksestä tuli sen verran hyvin paremmin kuin osasin odottaa. Ja sitten raha oli kertynyt vahingossa silleen tarpeeksi, joten nyt mä olin sitten, nyt mä otan tämän tilaisuuden. Me ollaan just pari viikon päästä lähtemässä sinne matkalle ja mä tarviin tätä ja mä en kohta ikinä hankin tätä ja keksin aina jotain tekosyytä. Niin nytten mä sen ostin ja olen hyvin iloinen. Todella, todella hyvä ostos. Mutta sellainen unboxing-video tällä kertaa. Ja toivottavasti näitä ei tule hetkeen, koska muuten mä menen vararikkoon. Moikka!